Voi vitja! Kyllä tämä AD-nä oleminen on sitten mukavaa hommaa. Varsinkin nyt, kun kemiöläinen kissanruokatehdas tilasi minulta logoon uuteen kissanruokapurkkiinsa. Voi vitja, ja tulikin niin hieno kissalogo, että oksat pois. Lähetänpä sen saman tien Norjaan painettavaksi, kun he ovat siinä kuulemma niin hyviä. Plim! Sinne lähti faksilla kissa. Terve. Terve! Minä olen sinun norjalainen yhteistyökumppanisi Runar Kickelstam. Ja tässä olisi sinun logosi. Terve, olipa se nopeaa. Mutta mitä? Tuossa kuvassahan on traktori. Niin, minä otin hieman omia vapauksia ja laitoin siihen Massey Fergusonin. Mitä, oletko hiihtänyt aivosi pilalle? Eihän massikalla voi kissanruokaa mainostaa. Ei sitä kukaan huomaa. Sitä paitsi painojälkikin on ihan perseestä. Voi vitja, nyt meni järki. Kaivan läppärini ylälaatikosta jatimatikin. Ja nyt? Kuole paska norjalainen logoukko. Voi vitja, minkä menin tekemään. Ammuin norjalaisen huippuosaajan. Twiu. Poliisi. Poliisista. Terve. Ammut Runar Kickelstamin. Sen tein. Nyt lähdet lusimaan. Pääset tekemään rekisterikilpiä. Jaa, voi vitja, sinne meni ura. No, väliaika, kissanruokaa ja kahvia. Näin ei tarvitse olla. DMP on nöyrä markkinoinnin toteuttaja, joka kunnioittaa hyvää suunnittelua. Anna meille tunti ajastasi ja voitat laatuaikaa johonkin aivan muuhun. www.dmp.fi